miten se silloin aikoinaan johti siihen, että päätit Jokereihin tulla Turusta? No oikeastaan niin se oli aika yksinkertainen se tuleminen tänne, että kun mä kävin sitten neuvotteluja, niin sieltä otettiin Jokeristakin yhteyttä ja sitten yksi tärkein, mitä täällä Helsingissä sitten niin kuin tarvittiin, oli asunto. Ja mäkin se Aimo pystyi järjestämään sitten asunnon siinä omassa talossaan vielä, eli hyvin lähellä tätä jäähallia ja kaikkea. Se meni sen takia niin kitkattomasti Jokereihin se siirto. Siinä ei missään vaiheessa ollut oikeastaan muuta kuin Jokerit vaan kuvassa silloin, kun mä tulin tänne Helsinkiin. Millainen kokonaisuus se oli silloin, jos miettii opiskeluja ja pelaamista? Kumpi sulle oli silloin tärkeämpää? Kyllä se pelaaminen aina ollut tärkeää. Että kyllä se opiskelu, niin se meni oikeastaan siinä ohessa. Että kyllä se keskittyminen pelaamiseen ja tähän niin on ollut aina se tärkeä asia kuitenkin. Jopa niin, että joskus jopa perhe on joutunut kärsimään siitä, koska mun kanssa niin esimerkiksi oli aika vaikea ottelupäivänä keskustella, koska mä keskityin hyvin voimakkaasti semmoisen vähän niin kuin urheilija keskittyy niin kuin otteluun. Olit pelannut Tutossa SM-sarjaa. Mitä tiesit Jokereista silloin, kun siirryit tänne? No se oli tietysti vähän kovin paljon oikeastaan tiennyt, mutta ei silloin oikeastaan niin kuin väliäkään. Ja mä olin silloin jo aika nuorena päässyt kokeilemaan maajoukkueessakin silloin, kun me Tutos, kun meillä oli hyvä nuorisokenttä. Ja onneksi sitten Jokereissa saatiin samanlainen hyvä kenttä, kun siinä oli Sutinen keskushyökkäjänä. Ja laita hyökkäjänä, niin se, että pystyy pelaamaan hyvin, niin se vaatii aina hyvän keskushyökkäjän. Ja Sutinen oli ehkä Suomen parhaita kyllä siinä asiassa silloin. Miten se teidän yhteistyö alkoi toimia silloin heti ensimmäisistä peleistä lähtien? Se, kyllä se toimii ihan automaattisesti. Mä pistin poliisia laidalla ja Sutinen antoi suoraan lapaa syötöt ja sitten me aika paljon keskusteltiin näistä asioista myöskin, että kuinka se kannattaa niin kuin tehdä ja tyypillinen oli se esimerkiksi se vajanpeli, joka toimi silloin aikoinaan hyvin, niin se suunniteltiin hyvin tarkasti, että mitä se pakki tekee näin ja miten asettuu ja miten mennään. Ja joskin kyllä me kopioitiin sitä venäläisiltä sitä peliä. Katsottiin, että mitä ne huippupelaajatkin tekee, koska niistä se oppi niin kuin tuli. Mutta se toimi myöskin sitten joskus maaottelussa venäläisiäkin vastaan se ihan sama kulmakikka ja tämä, millä sitten saatiin vajata vastaan maaleja aikaiseksi. Tuli Jokereihin 69 ja siitä lähti tietysti hienot vuodet eteenpäin. Millainen se jokerijoukkue oli, jos miettii niitä ensimmäisiä vuosia ja sitä rakentumista sitten kohti sitä mestaruuskautta? No kyllä, siinä alussa oli vähän vaikeuksia löytää se joukkue, kun siinä oli niin kuin uusi ja vanha se, kun vanhat nämä Jokerien pelaajat. Ja sitten, mutta pikkuhiljaa se alkaa muotoutua, tuli tasaiset kentät, oli tämä minikenttä, sitten on meidän ja Sutisen kenttä. Ja silloin mä pelasin silloin jonkun aikaa Alpo Suhosen ja Vellun kanssa, joka oli tämmöinen aika voimakas kentällinen, Vellu erikoisesti silloinkin jo siinä kentässä. Et me saatiin muodostua siellä, niin kuin joka vaihe niin alkoi tulla näitä tämmöisiä vakiokentällisiä, ja se peli toimi sen takia niin hyvin silloin. Millainen se sun oma rooli? Tietysti se oli varmasti aika laaja siinä joukkueessa. No mä olin nopea etenijä, ja mä haastoin mielelläni puolustajan. Et koska mä olin nopea luistelija, niin mä pystyin niitä kiertämään, niitä puolustajia. Mutta mä olin myöskin joskus Turussa opin Tutossa sen, että oma laita pitää olla myös kiinni. Eli mä pelasin molempiin suuntiin hyvin, että mun laitani ei kyllä paljon tehnyt maaleja siellä. Ja monta kertaa joku kiroski siellä matsia aikana, niin kun mä olin kyljessä kiinni, suuttu oikeastaan siitä, että koko ajan, niin koska hänen pelinsä tietysti ei toiminut silloin. Ja se onnistui vaan siitä, että pystyi luistelemaan riittävän nopeasti. Nyt kun mietit 40 vuotta taaksepäin siitä mestaruudesta, niin millaisia tunteita se herättää? No, se oli ainoa mestaruus, minkä saanut, että totta kai ne sen muistaa aina. Ja muistaa yllättävän hyvin semmoisia hetkiäkin niistä maistajista, niistä vaikeuksista ja kaikista muustakin. Mutta ei sitä nyt sen varassa voi elää, että sitä niin kuin miettisi koko ajan. Vuodet meni eteenpäin ja Jokereilla oli vähän vaikeampaakin siinä, mutta teikäläinen pysyi uskollisena omalle seuralle. Mikä oli siihen syynä? No mä olin oikeastaan Jokeri. Hei, mulla on ollut
yksi. IFK oli kuitenkin aika kaukana siitä, kun mä olin Jokerien pelaajana ollut. Ja se oli välillä aika raskasta aikaa, että kun kavereita lähti pois hyvin pelaajia ja olisi pitänyt pärjätä ja asiat ei oikein toiminut muutenkaan silloin. Että se oli, siitä puuttuu se semmoinen niin kuin helppous, että meidän tarvii vaan niin kuin pelata ja treenata yhdessä. Ja jossain vaiheessa mä itse sitten kanssa vetelin niitä semmoisia kuivatreenejä ja kaikkia muitakin, että saataisiin jonkunnäköinen joukkoa niin kuin kasaan. Se olisi toiminutkin, mutta sitten siellä sattui niin paljon hyvien pelaajien loukkaantumisia. Eli oli jalkaa ja kättä ja kaikki, että meillä oli rikkinäisiä ketjuja. Kuinka läheiseksi muodostuneet ne jokeri-ihmiset siihen kuitenkin, siinä pysy moni ihminen ne 70-luvun vuodet ja sen 80-luvun alun jokereissa mukana? Kyllä se ystävyyssuhteet toimii vieläkin ja ei kuitenkaan niin kauhean usein tavata. Nyt on esimerkiksi hienoa, että nykyinen jokerit järjestää tämmöisiä tilaisuuksia, missä voidaan tavata. Musta on hieno juttu, että pitää vähän perinteistä kiinni. Niin kuinka paljon nykyisin seuraat vielä jokerin toimintaa? Kyllä mä seuraan jokerien toimintaa ja käyn katselemassa tota pelejäkin ja joka kerta kun matsit on käyty, niin katson miten on toiminut ja kuin se peli meni ja muuta. Et kyllä se vielä se ykkösjoukkue edelleen on. Nyt keskiviikkona tosiaan nousee numero 15 Hartwall-areenan kattoa. Miltä se vanhasta pelimiehestä tuntuu? No se on mun mielestä niin arvostuksen osoitus ja se on aika tärkeä asia, koska me ei oltu ammattilaisia, tehtiin kuitenkin joka matsi, joka harjoitus täysillä töitä. Minusta on hieno arvostuksen osoitus, että mä arvostan suuresti.